Trukkien akkuvesitys sujuu turvallisesti, kun tiedät mitä tehdä. Akkuun lisätään vettä latauksen jälkeen, jotta vesi ei kuohahda korkeista yli. Sammuta varaaja ja irroita pistokkeet. Vesitysletku kiinnitetään vesityslaitteeseen, jossa on tislattua vettä. Vesitystä jatketaan, kunnes virtaushyrrä lakkaa pyörimästä ja kennoissa olevat kohot nousevat ylös. Lopuksi voit irrottaa pikaliittimen ja laittaa akun kannet kiinni. Päivittäin käytössä olevat rukki kannattaa vesittää vähintään kerran viikossa. Samojen periaatteiden mukaan toimitaan myös monien muiden laitteiden kanssa, kuten henkilönostimien kanssa.